Hyvää huomenta. Pörssit nousussa globaalisti tai vakaina kauppasota neuvottelut jatkuu ja niihin optimismimarkkinalla edelleenkin suurta. Kiinassa elvytys puree, sillä viralliset ostopäällikköindeksit laukkasi ylöspäin maaliskuussa reippaan lailla. Samalla velkaongelma on saatu manageroitua siedettävämmälle tasolle useilla eri sektoreilla. muistakaa tietysti osakemarkkina on noussut voimakkaasti alkuvuodesta ehkä pientä hilpeyttä nähtävissä markkinalla, että Kohtaan on hinnoiteltu kaikkea hyvää niin hintoihin sisään, jossa niin jossain vaiheessa voi olla, että hyvätkään uutiset ei enää riitä, että jäitä hattuun siis. Mä olin eilen Sammon sijoittaja vaikuttaja tapaamisessa, missä muun muassa ideoitiin vapaamuotoisesti Sammon viestintää Pakko kyllä kehu ainakin oma subjektiivinen mielipide on, että isoista yhtiöistä Sampo tekee kyllä parhaiten sijoittajan viestintänsä. Kari Stadik piti paikalla myös esityksen sammosta ja otti vastaan kysymyksiä. Mä ajattelin, että mä sitärän tässä ihan muutamia niin hyvin kuin mä vaan eiliseltä muistan. Kari kommentoi Nordeaa. Sampo ei tietenkään tyytyväinen Nordean kehitykseen, mutta nyt Magnus on siellä tietysti on puheenjohtajana. Hän on koko tämä vuosi aikaa ns. eksikyyttää ja tällä hetkellä siis Sammon fokus on täysin melkeinpä. Nordean, Nordean tota, preppaamisessa, Toisaalta ehkä uusia sijoituksia ei varsinaisesti etitty, näin mä niin ymmärsin. Sijoituskerroilla pitää Aleksi kysyä disruptiivista fintekeistä, ja miten Nordea vastaa tähän uhkaa. Tähän Stadik totesi, että Nordealla on se valtava asiakasmassa ja riitsi niin, niin kauan kuin tavallaan Nordea pitää huolta siitä, että se on houkutteleva kumppani näille fintekeille, niin sillä ei pitäisi huolla huolta. Ja jos ei se ole houkutteleva kumppani näille, niin sitten on tehty itse jotain väärin. Mä kysyin, että jos markkina on oikea tällä hetkellä markkina tai analyytikot haudattaa konsensus, että Nordean Epsos 2021 vähän päälle 80 senttiä, niin olisiko Stadik tyytyväinen? Hän sanoi, että hän olisi rajusti pettynyt, tietysti huomatkaa, että hän on itse siis siirtymässä tänä vuonna eläkkeelle, että ei hän enää itse toimitusjohtajana niin siellä olisi. Hänen mielestä Nordean pitäisi saada oman omansa tuottoa ainakin sinne pohjoismaisten verrokkien tasolle. Esimerkiksi Handelsbankenilla tämä luku on 12 ja se on se siis huomattavasti enemmän, mitä se on Nordealla tällä hetkellä. Siitä tietysti nokkelimatteista voi arvioida, mitä yhtiön osakekohtainen tulos siinä vaiheessa olisi. Mielenkiintoinen näkemys, seuraa Parin vuoden sisään selviää, että kumpi osapuoli on oikeassa. Mä kysyin Karilta kanssa, mitä Samon tuloskehitykselle kävisi, jos korot pysyisikin paljon pidempään nollassa. Starik totesi, että silloin totta kai pitäisi keksiä sit uusia tulonlähteitä. Täytyy muistaa, että Sampo on historiansa aikana itse asiassa muuttunut melkein jatkuvasti. Sitten vaan pitää vetää uusia kaneja hatusta. Toinen, jos nollakorot jatkuisi ultra pitkään, niin todennäköisesti jossain vaiheessa sit eri omaisuusluokkien arvo lähtisi inflotoitumaan ihan kunnolla. Ja joku ifi, joka on oikein syömähammas, niin sen arvomarkkinoilla olisi kuulemma, kuulemma oikein maittava, jos sillä käyttää sitten kauppaa. Lopuksi tärkeimpänä otin tietysti selfiin Valrussin taulun kanssa. Itse aamukatsauksessa tänään SRV-päivitys Redin tornien varjo on heittäytynyt entistä synkemmin SRVn päälle. Analytikko pysyy visu, visusti negatiivisella puolella koko keississä. Sitten Noholainen Norjaan, toivottavasti ei tartu verkkoon turskaa sieltä. Aamukatsauksessa mukana tänään myös UPM, Kramo ja Fellow Finance. Kaikille oikein mukavaa viikonjatkoa tässä vaiheessa.